Kulta, lähtääks kohta kotiin? Lähetään vaan. Ok, mennäänkö mettäreittiin? Mennään vaan, jos sä haluut. Eiks meidän pitänyt mennä Kettulaan? Ei kun Karhulaa. Mun mielestä oli kyllä Kettula. No niin, nyt älä käänny sinne. No okei, Kulta. Eikö tää tie lopu ikinä? No kyllä se silloin loppuu, kun me ollaan kotona. Mua väsyttää ja janottaa ja mä oon keskellä ei mitään jossain autiomaassa enkä yhtään tiedä missä mun koti on. Mä sanoin, että meidän pitää kääntyä Kettulaan. Minä sanoin, että käännytään Kettulaan, mutta sinä haluat kääntyä Karhulaan. No ethän sinä tänne Karhulaan halusit tulla. No turha tästä asiasta enää yhtään tapella, meidän vaan pitää lähteä nyt yhdessä etsiä meille jotain majapaikkaa. Niinpä. Piti tosta autostakin bensa loppuun, nyt meidän pitää jatkaa matkaa jalkapelillä. Sinä kannat minut sitten. Kyllä, Kulta. Olemme keskellä erämaata ja löysimme yhden ainoan alta ja siinäkään ei ole pisaraakaan vettä. Rakas taivaan isä, anna meille edes tiukka vettä. Rakkaat lapsukaiset, minä olen sitä varten, että toteutan toiveenne. Tämä on todella upea historiallinen temppeli. Wow, katso mikä tuolta tulee. Rakkaat lapsukaiset, tulin kertomaan teille ilosanoman. Teille on tapahtumassa jotain ennenkuulumatonta tässä lähiaikoina. Katso rakas, mitä me saimme. Ajatellaan, että minä olen nyt pienen lapsen isä. Ja minä äiti. Voimme elää elämämme onnellisena loppuun asti. Niin voimme rakas. Kulta, minä rakastan sinua. Minäkin sinua.